pirusti ja tulee tommosella Aurora Soundilla kyllä tänne tulee. No, tässä on vinkuhenne Porvoosta, niin mä oon 2 kerrostalon välissä, niin voi tulla vähän huonosti. Joo, sama homma täällä, että se feidaa niin maan perkuleesti, että koko ajan menee ylös ja alas. No, vinkuheino se varmaan nyt sitten on tää kutsu. Porvoo, sen ainakin sai selvä jo ensimmäisellä kerralla, että hyvä saapurue. Sinnekin suuntaan tässä tosiaan Metso 1 ja operaattorina Tarmo ja Länsi-Lappi. Pallaksen kupeesta tässä, että ei mitään muuta kuin hyviä iltoja. Tai öitähän nää rupee olemaan. Hienosti se välillä tulee se 7, mutta välillä sitten tulee 0. Kun se meinaa kelifeidät. Joo, mä oon tässä Porvoon keskustassa Pressa Jackson 2, 10 wattia tehoa, Wilson tonninen antenni vaakapolarisaationa ja ainoa kotimaan yhteys noin pitkälle. Joo, nyt sä feidasit melkein koko ajan pahasti, mut joo, kuitti täältä Porvoosta 860 kilsaa tuli kusoksi.